eihän tässä ole mitään järkeä, mutta mä käyn juomassa yhden kaljan. Ja sitten mä muistan, että mulla vaan oli silloin, että hetkonen, mähän voin tehdä ihan mitä tahansa. Jos mä juon kaljaa, niin se intuitio saa huutaa. Mulla siis tuli kalja mieleen vaan sen takia, että mä muistan, kun mä aikoinaan elin tosi täydellisen rationaalista elämää. Sijoitin rahaa osakkeisiin rahastoihin sopivassa suhteessa Aspiin ja asuin mun silloisen tyttöystävän kanssa yhdessä ja tein asiantuntijatöitä ja tein koulua ja tiedätkö, kaikki oli niin kuin äänessä. Oppikirjan mukaan. Sitten kun me erottiin sen eksän kanssa, oltiin siinä eron keskellä ja sitten mä muistan, että mun piti tappaa Helsingissä aikaa joku muutama tunti. Sitten mä vaan se, että no mites vittu mä tekisin. Ja sitten siinä oli pubi. Mä sanoin, mä käyn juomassa yhden kalja. Oli just joku torstai ja tiistai. Mä käyn juomassa yhden kalja. Eihän tässä ole mitään järkeä, mutta mä käyn juomassa yhden kalja. Ja sitten mä muistan, että mulla vaan oli silloin, että hetkonen, mähän voin tehdä ihan mitä tahansa. Että siis niinku, että sitä aikaisemmin ehkä sellainen jonkinnäköinen sisäinen joku häpeä tai ajatus siitä, että miten mun kuuluisi toimia, oli niin vahva, että en mä ollut edes pohtinut, että mä kävisin, tiedätkö, sit arkipäivän juomassa. Nyt on yhden kalja. Eihän se ole mitenkään perusteltu sitä rationaalista. Sä nukut vähän huonommin ja huomenna vähän. Mutta sit mä rikoin jotenkin sitä. Ja mä muistan vaan, että se oli jotenkin tosi jännä hetki. Mä oon se, että no oikein. Tää kuulostaa ihan typerältä jollekin, mutta siis musta tuntuu, että mä olin niin vahvasti elänyt siinä tietynlaisessa muotissa, mikä on just muovautunut jostain, tiedätkö, niin kuin, että mitä mun pitäisi olla. Että sit kun sitä vähän se särki tuollaisella pienellä kapinalla itseään vastaan, niin sitten sieltä lähti sellainen työ ehkä eteenpäin.